No tervetuloa Solkhe Vespimatkaan. Tässä on Pop meidän kalastamme. Hän koittaa kalastaa suihkulähteestä saatananmoisen kaljapullon. No niin, tässä näemme hän koittaa työntää reikään! Voihan satana. Tämä hauki on vähän... Oi! Perhos! Jumalauta! Vittu mikä kala! Tässä... Ei! Vittu mä saan sen haavin. En ymmärrä, Tässä se nyt sit on tää haukkikala. En ymmärrä tosiaankaan tällaista meininkiä. Tämähän on aivan järkyttävä. Katso pissaa! Näin tehdään! Näin perataan kostikala! On... Sinne lähti. Ei se meni rikkiä. Ei pitänytkään, koska olen fisun heittäjä. Kuunnelkaas tätä, minulla on asia. Oh. Sinne meni haukikala. Mene etsimään se. Mä otan ensin, mä otan sen. Vittu se on siellä. Vittu jätkät! Mä sain rokka! Lämää! Elääkö se on? Elä niin vitu! Noniin! Ja katsokaa kuinka pisu jälleen lentää. Moro! Nyt mä otan sen! Missä se on? Siihen kans! Ei no vittu liian iso. Onks sun liian iso vai? On. Siellä se pullo on. No vittu, mennäänkö? Nyt mä hukun tää. Ei mä minä. Ei mä hukun sen. Hei! Hei! Jätkät! Joo, odotan vähän hetki. Mä löysin lentokalan! Katsokaa, sehän ui. On aivan selvä uimari. Sehän on uimarikala. Se on saatana uimarikala se. No niin, siitä oli se kokisti vittu maana lentokala. Lyö Jessica för bannan. Nej! Det var det jag sa redan på med Pääs karkuun vasta!